Joten on ihan luontevaakin, että Pave tässä kohdassa pikkuisen rauhoittaa. Se menee kuitenkin aivan suoraan Jaakko Tukkiaiselle, joka pääsee ampumaan. Ja siellä uppoaa! Aku Kestilä avaa nyt mestismaalin tilinsä ja sieltä tarjotaan nyt päästä sitten ottamaan kiekkoa talteen. Näin on. Siellä Markus Torkiakoski kokeneemman kollegan otteen nappaa kiekon matkaa Aku Kestilä, joka tähän mennessä on tosiaan joutunut tyytymään pelkästään syöttelemään täällä mestispuolella. Ranta Henri Tiukselle. Henri Tius kiertää nyt siinä B-pisteen kaarella, katselee löytyykö Paveen tarjoilee. Ja näin upottaa Roope Ranta sieltä 1-1 tasoituksen suoraan Vantaimerista Pavenin syötöstä. Ja näin Aku Kestilä joutuu luistelemaan reilun minuutin jäähylläolon jälkeen pois sieltä. Se lähtee Miska Humalojan luistimien vierestä. Roope Rannan laukaus ei se aivan huikea hyvin onnistu. Pomppiva heittää lätyn. Viiras tulee toiselta puolelta pienestä kulmasta. Norjan laituussa vaikeuksia ole. Kristoff kiertää ja heittää nyt sinne ohjuriin. Ja Miska Humaloja osuu siihen ohjuri kiekkoon ja näin hokki rankaisee. Mihal Kristoff pääsi kiertämään siihen, nyt tällä kertaa sitten onnistuu. Kristoff heittää sinne ja jyrkästi taittuu sieltä Miska Humalojan ohjastuen takakulmaan. Ja se on sitten semmoinen juttu, että 17 nousivat tällä hetkellä jo Humalojan tehopisteet Mestiksessä. 7+10 ja kyllä uuden linjaa näkee, ei tuonut mikään ihmeellinen tuomio sinänsä ollut, mutta katsotaan mitä Palvet sitten Lehtosta vastaan tekee. Vanhat joukkuetoverit ja Oula Palvet pistää sinne räpyläpuolelle yläkulmaa ja näin on ottelu tasa. Hieno laukaus kyllä Palvelta tuossa kohdassa, eli juuri oikeasta kohdasta löysi. Siinä näki vielä kun Lehtosen räpylä laski sinne vartalo. Risto Mattila. Palve rauhassa katsoo tuota paikkaa ja Jukurit onnistuu taas vaihtamaan. Joonas Valkonen tarjoaa siinä screeniä. Palve nousee nyt keskelle ja aivan samaan paikkaan päättää tämän ottelun olla Palve kuin mistä hän pisti rankkarinkin sisään. Eli hanska käden yläkulmaan. Oula Palve todella terävä näissä paikoissa ja pistää sitten tämän kauden maalisaldonsa tässä kohdassa kolminkertaiseksi aikaisempaan verrattuna. Eli Oula Palvelta